pystyt vähän aikaa rentoutumaan. Joo, kyllä me kerätään. Ei sulla niin kiire ole, kun sä luulet. Onko sulla ollut kiirepäivä? No niin, se johtuu varmaan siitä, että sulla on jäänyt se kiire päälle. Ei oo mitään, tai kyllä me kerätään. Ja ei tässä kauan mee, että saa kivaa meikin tehtyä. Joo. Onko sulla ja vaan silmät
laitan tota, ainakin, no mä laitan ihan perusruskeita. Joo. Tai itse asiassa... Mä laitan tätä bronzeria vähän sinne, niin... Tää tuo ihan kivan semmosen. Laita silmät kiinni. Silmät kiinni. En mä voi laittaa sulla silmät auki. Silmät kiinni, silmät kiinni.
oli ihan rentona. Ota tosta vielä. Noin. Sitten mä vähän tällä sormella. Blendaan. Joo. Noin. Tämä on tosi kiva. Tässä on vähän tällaista glitteriä. Ja tämä ei jää niinku tahmeeksi sille ärsyttävästi. Jep. Se on niin ärsyttävä kuin hiukset.